Niin, tämä ajattelin tämän vaan niin kuin ylimmäksi niille, jotka on ollut kirjannut täältä, voi tulla hakemaan, ettei tässä ole se kuulemma tapahtumista kyse. Joku selvästi odotti, että täällä jotain sanotaan. Sano. Se oli minä. Kaikki muut. Perre. Ja ilo nähdä, että se tuli näin paljon, että se vähän poistui. Mä uskon näitä palohtajia. Tämä kirja lähti liikkeelle viime marraskuussa sillä tavalla, että Juhana Pyrkkäpään yrsitti poika antoi tuossa sen öljykynällä kirjoitettu Vihkosen. Pyysi mua katsomaan sitä. Se oli yrsitin kuvaus liittymisestä Jyväskylän suojeluskuntaa ja aseenhakuretkestä Jehuvalta, joka katkee keskeisestä. Mä kirjoitin sen puhtaaksi, lähetin Juhanalle ja lähetin sen myöskin hänen pojalle Jyvi-Pekalle, jonka silloin jonkun ajan päästä tuli takaisin sähköpostiksi ja sanoi, että hei, täällä on sitä tavaraa enemmänkin, että hän on löytänyt nyt isoisänsä sotamuistelman Jyväskylän Lyseon oppilaskunnan arkistosta, joka on nyt Jyväskylän kansallisarkistossa. Ja sitten mä ajattelin, että hetkinen, tässä on kokonainen. Mutta kun nyt sattuu olemaan niin, että kesänäkin on Oululla, ja sitä varten aikana kävin YK-UKK-säätiön arkistossa Sorimattilassa kotiomassa Kekkosen sotapäiväkirja. Ja sitten hän on viittava kirja, että lähti Kajaanin lehdelle. Ja mitä hän myöhemmin kirjoitti Kajaanin lehdelle. Niin mä ajattelin, että nämä on aika samanlaisia juttuja. Kaksi koulupoikaa lähtee sotaan, hän on seikkailu mielellä. Ja sitten he kertoo, mitä heille tapahtui ja miltä heistä tuntui ja kuinka heille kävi. Ja se on syntin kohdalta erittäin paljon, koska se hän saa Kekkonen saa tulikasteessa Kuopiossa, sitten taistelee Oululla ja loppuun enemmän tämmöistä partiointia, pieniä tämmöisiä tunnustelutahakoita. Sitten pieni kelmuskaa Kahassa ja Haminassa ja sitten Helsingin suuntaan. Silti sen sijaan saa tulikasteessa papinkoja taistelussa lähtöhavilla. Yöpyvät samoissa taloissa, niin vieläisissä taloissa Kekkosen kanssa teille kutsuisia ilmaisia. Sitten lähtee länsisuuntaan, länkkäpohjaa ja Orivedelle ja kunnes päätyy Tampereelle, jossa hänen veljensä sitten rakennettiin kaatuu ja hän aloittuu vakavasti. Sitten tulee aikanaan toinen kaari. Sitten hän kertoo kuvauksensa, kun hän sieltä sairaan siviilipuolta katselee Helsingin kaupungin. Halveksuu näitä Helsingin koskiluosuisia lääkäreitä, että Jyväskylä suojeluskuntaan yksi komppania nipistäisi, yksi joukkue nipistäisi koko komppania. Siinä on paljon tällaista pientä nyanssia, jotka on aika jännittäviä. Tässä ei ole minkäänlaista poliittista tarkoitusperää tässä kirjassa. Tämä on dokumentti, se on heidän kirjassaan, siinä ei selitetä mitään. Yhden kerran se on ruvennut selittämään siinä alussa. Se on hyvin että se puhuu se teksti itsessään. Molemmat on hyviä kirjoittajia. Kekkosen kieli on tavallaan rikasta, sitä on sillä lailla, että lukee. Ja tässä Siltin kirjassa, Siltin tekstissä tulee kurja kaari, siis sodan alusta sodalla. Sitten tietysti on jälkimainen, niin en paljasta siis yhtä sokeeraavaa kohtaa sieltä lopusta. Mutta he tapaavat sitten myöhemmin. Molemmat ovat kansanedustajia vuonna 1933 ja sitten vuonna 1939 maalaisliiton kansanedustajia. Kuuluvat vuonna 1943 rauhanoppositiot, jotka ovat aika läheisessä yhteistyössä. Ja Kekkonenkin
vieraillisin silti että pieni maa, joukkoja tapaa eri jälkeissä ja nämähän on koulupoikia molemmat 7 vuotta oppilaita. Tässä takakannassa sinne on Jyväskylän museo 7. luokka, jossa on 21 poikaista yhdessä. Aika kamala juttu. Mutta enempää mä en puhunut jokaan. Kiitos. Thank you.
Gracias.
Thank you.
Thank you.
Jukka, nämä kuvat, mitä meidän opiskelijat lähtevät käsiksi. Joo, katsotaan, että Thank you.